Millainen ääni on vellikellolla? Sitä voi ennen kuunnella pellolla. Kasveilla ennen lääkittiin kivut ja säryt, poissa olivat apteekkikulut. Riukuaidan takana märehtii lehmä, tai niitä onkin koko ryhmä. Kyyttö, länskäri ja lappilainen. Kuka niistä olikaan valkoinen? Polun varrella kasvaa sininen sikuri. Siitä ennen hyödynnettiin sen juuri. Kohta ollaan vuohien aitauksen luona. Asuiko siellä taas kili vai vuona? Suomalainen ruokapöytä laittaa pohtimaan, näinkö paljon tuotteita on oman maan. Labyrinttiin voisi vaikka eksyä, eikä löydä sieltä pois ennen ensi syksyä. Raitista ilmaa ja oppia päähän, toivottavasti kaikki ei jää tähän. Vierailla voisi toisenkin kerran ja oppia saman verran.